Tervetuloa Suvivirsiniityllä hartauteen. Olemme tulleet yhteen isän ja pojan ja pyhän hengen nimessä. Aamen. Voit ottaa oman kätesi ja laittaa otsaan, rintaan, olkapäähän ja rintaan. Ja sanotaan vielä yhdessä. Isän ja pojan ja pyhän hengen nimeen. Aamen. Lauletaan yhdessä aluksi lammaslaulu. Tehdään se niin, että minä laulan ensin ja sinä laulat sitten Tarjan kanssa ja tule mukaan taputuksiin. Mitä lammas sanoo? Mitä lammas sanoo? Se sanoo mää-mää, se sanoo mää-mää. Mitä lammas tekee? Mitä lammas tekee? Se syö heinää, se syö heinää. Mistä lammas tykkää? Mistä lammas tykkää? No ystävistään, no ystävistään. Ja niitä on monta, ja niitä on monta. Kokonainen lauma, kokonainen lauma. Siihen kuulut sää, siihen kuulut sää. Ja mä, ja mä. Mitä lammas ottaa? Mitä lammas ottaa? Se ottaa kesää, se ottaa kesää. Mitä lammas pelkää? Mitä lammas pelkää? Ei yhtään mitään, ei yhtään mitään. Koska sitä hoitaa, koska sitä hoitaa. Paimen hyvää, paimen hyvää. Ja niitä on monta, ja niitä on monta. Kokonainen lauma, kokonainen lauma. Siihen kuulut sä, siihen kuulut sä. Ja mä, ja mä. Tässä on paimen, joka huolehtii lampaistaan. Lammaslauma seuraa uskollisesti paimentaan, minne ikinä hän meneekin. Lampaat tuntevat paimenensa äänen ja ne luottavat paimeneensa. Lampaat tarvitsevat suojaa ja turvaa petoeläimiä ja kylmää vastaan. Paimenella on sauva, jolla hän häätää käärmeet pois. Paimen laskee lampaat ennen kuin päästään ne sisälle aitaukseen. Paimen haluaa, että jokainen lammas pääsee yöksi turvaan. Yksi lammas puuttuu, voi ei! Paimen lähtee etsimään kadonnutta lammasta. Huhu, missä sinä olet? Pikku lampaani, tule tänne. Voi kumpa se ei olisi joutunut suden suuhun tai tippunut jyrkältä kalliolta alas. Täällähän sinä olet. Onneksi olet kunnossa. Voi kuinka sinä ihan vapiset ja täriset. Tulehan tänne syliin. Nyt on kaikki hyvin. Jeesus sanoo, että hän on hyvä paimen, joka rakastaa lampaitaan, jokaista ihmistä. Hän huolehtii meistä ja hoitaa meitä, etsii meitä silloin, kun eksymme. Hyvän paimenen lähellä meidän on turvallista ja hyvä olla. Rukoillaan yhdessä. Ota kädet mukaan ja rakennetaan rukoustalo. Laitetaan ensin lattia, seinä, toinen seinä. Kattohirret lomittain ja suljetaan ikkunat ja suljetaan ovet. Kiitos Isä taivaan, uuden päivän saan. Kiitos puhurista, tuulen riehakkaan. Kiitos auringosta, leikistä ja työstä. Kiitos Isä taivaan, päivästä ja yöstä. Aamen. Siunausta Suomi.
taas liian.